Imakin dramaturgian ja näytelmän kirjoittamisen opiskelija Venla Kinnunen sekä taidehallinnon opiskelija Oula Hyle tässä välissä. No niin, kuuluuko? Terve kaikille. Kiitos. Rakkaat taide- ja kulttuurialan tekijät, ystävät, puolueiden edustajat, tuomme nyt teille terveiset taide- ja kulttuurialan tulevaisuuden ammattilaisilta ja asiantuntijoilta, eli meiltä taide- ja kulttuurialan opiskelijoilta. Seuraavat sanat on suoria lainauksia opiskelijoilta itseltään. On pelottavaa opiskella alaa, jonka elinvoimaa hallitus tuhoaa määrätietoisesti, jonka merkitystä ja asemaa poljetaan systemaattisesti, jonka tekijöiden hätään suhtaudutaan kylmästi, yhdentekevästi ja vähättelevästi. Alaa, jonka vapaus on vaarassa. Mitä pidemmälle opiskeluni etenevät, sitä enemmän mietin tulevaa työllistymistäni. Minkälaiset työnäkymät meitä taideopiskelijoita kentällä odottavat? Mistä löydän oman paikkani tehdä taidetta, kun niin isojen ja pientenkin teatteri-instituutioiden toimintaa pyritään ajamaan alas? Olen tehnyt tietoisen valinnan opiskella taidetta ja tavoitella elämää ja uraa sen parissa. On raskasta joutua tekemään se valinta joka päivä uudestaan näiden haasteiden edessä. Pelkään sitä, millaiseksi päätöksentekomme tässä maassa on muodostunut. Siitä puuttuu täysin kyvyt empatiaan, vastavuoroisuuteen, kuulemiseen ja keskustelemiseen. Pelkään sitä, millaiseksi yhteiskuntamme taiteen ja kulttuurin leikkauksien myötä muodostuu. Kulttuurialan leikkaukset ovat suora isku moninaisuutta ja moniäänisyyttä kohtaan. Taide on keino vastarintaan ja toisin ajatteluun. Kulttuurialojen leikkaukset osoittavat, että hallitus haluaa kitkeä pois tavat ajatella ja olla, jotka eivät mahdu heidän määrittämiinsä lokeroihin ja kategorioihin. Ilman taidetta ja kulttuuria meillä on edessämme kova talouskasvun ja talouskurin maailma. Se on harmaa ja kansalaisilleen vaarallinen maailma. Taide- ja kulttuurialan opiskelijoihin kohdistuvat useat päällekkäiset leikkaukset. Meidän asumis- ja opintotuistamme leikataan ja samalla työllistymismahdollisuutemme tuhotaan. Ihan oikeasti opiskelijat tarvitsevat leipää, eivät leikkauksia. Meitä on kannustettu tavoittelemaan unelmiamme. Olemme harrastaneet, opiskelleet, tehneet taidetta pitkään ja sitkeästi tullaksemme ammattitaiteilijoiksi. Mutta nyt hallitus rankaisee meitä meidän unelmiemme tavoittelemisesta. Me ollaan useaan kertaan todistettu, että päätöksentekijät ovat haluttomia kuulemaan alan opiskelijoiden edustajia päätöksiä valmisteltaessa. Näitä ajatuksia ja tuntemuksia, joita me kerroimme, niitä kerätessämme huomasimme, että vaarallisen suurta osaa opiskelijayhteisöstä uhkaa jo passivoituminen ja voimattomuus tämän talouskurin päättömyyden ja poliitikkojen karrikoitujen selityksien edessä. Nyt jos milloinkaan meidän on pidettävä ääntä, meidän on pidettävä yhtä. Tämä sama hallitus leikkaa taiteilijoilta, kulttuurityöläisiltä, vammaisilta, köyhiltä, työttömiltä. Tämä hallitus leikkaa sote-palveluista ja tekee asekauppaa Israelin kanssa. Meidän on tultava yhteen ja vastustettava kaikkea hallituksen sortavaa leikkauspolitiikkaa. Opiskelijoiden puolesta täältä terveiset. Sakset seis! Kiitos Venla Kinnunen ja Oula Hyle.